Kahdeksas lähtö, lähtöauto liikkeellä, Skumppa Kimpan nimikko lähtö, Toto 655, Toto 43 ja päivän duon avaus. Ryhmä elämivirrestä 2120 metriä, lähtöauto liikkeellä, 7 Mr. Big Star jäänyt pois. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Tasainen kiihdytys 1 Club Nord Elite, 2 Furious Rain, 3 True Devotion sisältä matkaan kovaa ja 2 Furious Rain pyrkii Club Nord Eliten edelle, mutta Club Nord Elite sisäradan turvin puolustaa asemansa. 3 True Devotion puolestaan menee johtavan kantaan, 2 Furious Rain jatkaa painostusta, 4 Anything For You neljäntenä, sitten sisällä 5 Juiceman, toisella 9 Deep Blue Font ja takasuoralle tullaan. Kyyti on kylmää, Club Nord Elite puolustaa, Furious Rain mielenkiintoinen avaus 500 lukemiin 10-2. 3 True Devotion johtavan kannassa, 4 Anything For You sisällä kolmantena, 9 Deep Blue Font toisessa ulkona, 5 Juiceman neljäs sisällä, 3 ulkona 10 The Dude, 4 ulkona 6 Ice Wine ja 5 sisällä 8 Luxurious Lord. Kovan avauksen jälkeen vauhti rauhoittunut. Skumppa Kimpan nimikko lähdössä ollaan kaartumassa etusuoralle Tapio Perttusen ohjastaman ykkösen Club Nord Elite komennossa. 2 Furious Rain sen rinnalla, 3 True Devotion johtavan takana, 4 Anything For You kolmas sisällä, kierroksen väliaika se on 14.0. 9 Deep Blue Font toinen ulkona, sitten toisella 10 The Dude ja 6 Ice Wine kolmantena ja neljäntenä, 4 sisällä puolestaan 5 Juiceman ja 5 sisällä päättää porukan 8 Luxurious Lord. 8. lähtö tallikaarteessa reilut 800 metriä matkaa maaliin. 1 Club Nord Elite johtaa, toisella 2 Furious Rain, 3 True Devotion johtavan takana, 9 Deep Blue Font toinen ulkona, takanaan 10 The Dude ja 6 Ice Wine, sisällä kolmantena 4 Anything For You, neljäntenä 5 Juiceman, viidentenä 8 Luxurious Lord, kire jäi aloitettu vielä, 16.03 väliaika. Kohti päätöspuolikasta kärkipari jälleen rinnakkain 1 Furious Rain, 2 1 Club Nord Elite, 2 Furious Rain ja Furious Rainin takaa toisesta olkoa kirin kolmannelle 9 Deep Blue Font, 10 The Dude seuraa tätä, sitten kolmannella 6 Ice Wine, johtavan takana pussissa 3 True Devotion, toisella myös vailla kiritiloja 4 Anything For You, kun kaadutaan loppusuoralle, The Dude heittää kirin neljännelle, 4 kaistaa käytössä, 1 Club Nord Elite, 2 Furious Rain, kolmatta kiri 9 Deep Blue Font, 40 The Dude ja Deep Blue Font kärkeen, hyvin kiri myös 10 The Dude pussissa 4, Anything For You, Deep Blue Font, mutta 10, The Dude puristaa lopussa ja puristaa ykköseksi, The Dude. Viimeiset 500 metriä, lähdön 9 esittelyyn aikaa 10 minuuttia.
Voittajaksi vahvistetaan 10 The Dieu de Ville Tonttila 14.4. Esittäytymään saapuu Skumppa Kimppani Mikkolahden voittajana 10 The Dude. Jyrki Tonttila Orimattilasta omistaa, Anne Valsteinon kasvattaja. Kaisa Tommola hoitaa, Ville Tonttila valmentaja ja ohjastaja. 14.4. ajalla irtoaa kauden toinen voitto. Lämpimät onnittelut. The Dude saa yllensä Skumppakimpan kimaltelevan loimen. Aika upea näkyy, kun täällä keskiviikkoillassa sädehtii tuommoinen. Ja Ville, hei, ei pöllämpi hetki tulla tänne. Ei, parempi. Halatkaa nyt ihmeessä. Ja tässä vaiheessa muuten Kaisalle paljon naistenpäivä. Terveisiä sinne varikolle sekä onnitteluja. Ville ja Dude hoiti homman himaa ja täällä on skumppakimppalaiset ovat tehneet kuule vaikka mitä ihanuuksia. Mä oon Ville ihan varma, että kun aukaset tuon paketin, niin ilahdutte Kaisan kanssa suuresti. Hyvä, kiitoksia. Ja varmasti tälleen viileällä kelillä niin lämmittääkin, mutta on tää Dude kyllä. Tää on upea kilpahevonen. On se, tosi rehti hevonen. Kerro tän päivän juoksusta. No se meni hyvin, kun takarivin ei tarvinnut lähteä kovaa ja saatiin hyvät selät, että meni just niin kuin toivottiin. Onko se just tämän hevosen yksi hienouksista, että se on tosi monipuolinen? Juoksun kulku voi olla vähän erilainen. No joo, justiinsa, että keulasta tietysti aina lyhyt matka maaliin, mutta että tulee takaakin. Minkälaisia tähtäimiä tähän kauteen? Ei mitään ihmeen vanhalla ruunalla, että ajetaan kilpaa säännöllisesti, varsinkin nyt talvella, kun pärjää hyvin. Miten kesäkausi muuten The Dudin osalta? Onko tämä talvi niinku se sen aika? No se tavallaan siinä mielessä on, kun se juoksee aina kengät jalassa, niin nyt muuten ei saa hyötyä siitä kengittäjäämisestä, niin sen takia ehkä tämä talviaika on hyvä, mutta kyllä se menee hyvin kesälläkin, että ajetaan kesälläkin kilpaa. Sä kerran aiemmin jo pääsit livahtaa mun kysymysten alta tuolla varikolla, mutta Ville, mä haluan tietää myös asian sinusta, mitä me emme vielä tiedä. No en mä sitä tiedä. Voisin sitä kertoa, mutta että kyllä mä tätä Kaisalle voivottelin aamulla, kun ei ole ruusua eikä mitään kukkia äitien päiväksi, niin Kaisa sanoi, että no se riittääkö Tude voittaa. No tästä nyt oli kyllä ihan mahtavat toivotukset sitten Kaisalle sinne. Katsotaan, että Heppa pääsee sieltä turvallisesti tuon raktorin ohi, niin lähde Ville sä ottaa tilanne haltuun. No niin, kiitoksia. Lähtöön 9 tulee myöhäinen lisä pois jääntilähdöstä 9 ja pois 4 Barista Oak. Lähtö 9 pois jää numero 4 Barista Oak.
Tulojärjestys 10, The Dude 9, Deep Blue Fonte 2, Furious Rain 10, 9, 2. The Dude kunnia kierrokselta kohti varikkoaluetta. 2,5 minuuttia on aikaa lähdön 9 esittelyyn. Jatketaan podiumin puolelta. Emma, älä karkaa. Skumppa Kimppa haluaa onnitella Emma Värettä hienosta viime kaudesta. Emma ajoi viime vuonna. Emmalla oli viime vuonna ennätyskausi valmentajana. Voittoja 24 kappaletta. Sisäänettua rahaa lähes 200 000 ja sisälsi myös parit hienot perinteiset suurkilpailuvoitot kasvattaja Kruunusta ja Kymenlaakso ajosta Aurora Comerin kanssa. Onnea Emma. Onnea Emma todellakin. Ja sitten voisit itse asiassa sieltä ottaa vastaan. Ja jos vaikka vähän vilautat tuonne kameralle sitten, että mitä sä sait, niin tässä sitten samalla yleisölle paljastuu, että mitä skumppakimppalaiset ovat tehneet myös tuonne Tonttilan Villelle ja Tommolan Kaisalle lähteneeseen pakettiin. Avaa sieltä vähän. Näyttää vahvasti tämmöiseltä viltiltä. No Torkku Peito, oot ihan oikeassa. Ja Pipo. Tää on kuule Emma semmonen, tänään on jaettu muutenkin täällä tämmösiä skumppakimpan tekemiä tuotteita. Skumppakimppa käsittää noin 100 naista, joiden sydämet sykkivät raviurheilulle. Ja naiset ympäri Suomen ovat tehneet näitä soiroja. Ja sitten yksi heistä on koonnut sen. Ja näitä on nyt pitkin poikin Suomea näitä tuotteita lähetetty tänne. Ja tämä meidän väki sai valita, että kenelle tämä torkkupeitto lahjoitetaan. Ja sinä olit yksimielisesti meidän valittu. Miltä Emma tuntuu? No, kyllä tuntuu tosi hienolta, että kyllä mua nyt onnistuttiin jymäyttää ihan hyvin, että pyydettiin tule palkitsemaan lähtö. Niin mä olin ihan lähdössä kotiin, mutta tuli tämmöinen lisäylläri. Ootko kuullut muuten tämmöisestä skumppakimpasta? Kyllä mä oon kuullut ja mä oon kyllä seurannut somessa, että on aika massiivinen tämmöinen hieno porukka. Se on justiinsa näin. Ja sinä jos joku tiedät, että porukassa on voimaa ja varsinkin naisporukassa on voimaa. Kiitos Emma kaikesta ihanista hetkistä, mitä olet meille tarjoillut ja totta kai myös älyttömästi kiitoksia skumppakimppalaisille näistä mahtavista tuotteista. Kiitos paljon ja hyvää naistenpäivää kaikille. Otetaan esittelyyn lähtö 9, sitten sen jälkeen toto tulokset lähdöstä 8, mutta 9. lähtö esittäytyy.